Hei! Pelastuslaki muuttui vuoden 2019 alussa siten, että kuivuriuunin nuohoaminen pitää suorittaa ammattilaisen toimista vuosittain. Ja me ollaan nyt täällä yhdellä Arska-kuivurilla tekemässä pientä opastusvideosta siitä, että miten kuivuriuuni nuohotaan ja mitä kaikkea siinä tulee ottaa huomioon. Ihan ensimmäinen homma, kun nuohoukseen lähdetään, niin tietysti tarvitaan välineet ja ykkösjuttu, jota kannattaa hankkia ja pitääkin hankkia, on uusi tiivistesarja uuniin. Ja meiltä saatava tiivistesarja kattaa sitten kaikki tarvittavat tiivisteet, eli ei tarvitse muuta kuin yksi tilaus tehdä, niin pääsee nuohousta aloittaa. Ja tosiaankin muita välineitä, mitä kannattaa hankkia, on sitten nuohousharja uunin tuupien rassaamista varten. No niin, ei mitään muuta, sitten laitetaan vähän suojavälineitä päälle ja lähdetään katsomaan, että mitä kaikkea nuohoamisessa tehdään. Ihan ensimmäinen homma, mikä tehdään, on tuon uunin sisäosan tiiveyden tarkistaminen. Se on helppo tehdä siten, että käännetään poltin pois paikaltaan. Nämä pätit on aina pikkusen jumissa, mutta kyllä ne sieltä lähtee. Ja sitten katsotaan, että mihin päin ilmavirta, liikkuuko täällä ilma tuo sisäosassa. Se on joku kankaanpalan tai savun kanssa helppo katsoa, mutta täällä ei oikeastaan tapahdu yhtään mitään. Ja nyt voitaisiin sitten laittaa toi kuivurin uunin iso puhallin päälle ja katsoa, että muuttuuko tuo ilmavirtaus minnekään. Ja tää on ok, ei ole minkäännäköistä virtausta mihinkään päin. Hyvä. Nuohous aloitetaan avaamalla nuohousluukut. Tuosta polttimen päältä otetaan yksi luukku auki. Uunin kansi irrotetaan ja sieltä alta sitten löytyy nuohousluukut. Tän luukun alla on niin sanottu palopahvi tossa ja tämähän sitten korvataan tuolta tiivistesarjasta löytyvällä uudella osalla. Pikkusen tänään tuommoista ruostehiilsettä kerääntynyt. Tosiaankin nuohoamisesta on ollut jonkun verran aikaa, mutta polttimesta on pidetty hyvää huolta. Eli sen takia öljy palaa varsin puhtaasti. Ja tässä kohtaa, kun on saatu tuo päällikonssi päältä, niin on hyvä sitten kurkistaa tuonne lämmönvaihtimen ulkokuorien väliseen tilaan. Ja se tulisi pitää mahdollisimman puhtaana, sillä estetään iso osa kuivuripaloista. Jos kun jonkun matkaa tuolta kuivurista tulee jotain ilmaputkea ennen uunia, niin tänne ei ole tullut jyviä, eikä tää näe kyllä mitään pölyäkään. Pikkusen tuossa lämmönvaihtimen ulkopinnalla on pölyä, niin voidaan sitäkin vähän se sitten rassata tosta pois. Nyt oikeastaan sitten käydään näiden nuohousluukkujen kimppuun ja irrotellaan ne tosta. Täällä ylhäällä päin niin näyttää tosi siistiltä, pikkusen on ruostehiilsettä reunoilla. Ja itse näiden tuupien rassaaminen, niin se on sitten vaan ihan raakaa työtä. Painetaan harjaa tuosta tuupista sisään ja vedetään ulos. Voimaa joutuu tosiaankin käyttämään ihan kiitettävästi. Ja tästä kun katsoo, niin tuon rassaamisen jälkeen sieltä lähtee noki pois ja sieltä tulee ihan kaunis puhdas rosteripinta esille.
Ja sitten kun täällä sisällä ollaan, niin tässä voidaan samalla, tossa on pikkusen jäänyt tuohon tuupin kylkeen tuommoista pölyroskaa kiinni, niin harjataan nekin sieltä myös sitten pois. Hyvä. Ja nyt sitten vaan imuroimaan. Nuohouksen tärkeimpiä kohteita on uunin tulipesän imurointi. Tulipesän perä on uunin kuumipaikka ja sinne voi kerääntyä nokea, josta voi huonolla tuurilla aiheutua nokipalo. Jotta tulipesään päästään käsiksi, niin ensin pitää irrottaa öljypolttimen kiinnityslaippaa. Ja tosi puhdas on tämäkin, ei tuolla kuin pikkusen noita puruja mitä tosta tuli tuon nuohoamisen ansiosta täällä pohjalla. Ei kun imuroimaan. No niin, ja nyt kun on saatu imuroitua toi puuni kauttaaltaan, niin on sitä aika aloittaa kasaaminen. Ja tässä välissähän meillä kävi sitten ammattinuohoja katsomasta ja hyväksy meidän tekemän työnjäljen, niin ei mitään muuta kuin niputellaan. Ensin puhdistetaan kaikki nuo pinnat, että saadaan tiivisteet hyvin paikalleen. Rapsutellaan vähän vanhoja tiivisteitä pois ja sitten ruvetaan laittaa kasaan. Tässä polttimen yläpuolella asennettavassa palopahvissa ei ole valmiita reikiä. Reijät kannattaa porata käyttämällä sapluunalla luukureikiä. Yläpuolen nuohousluukot tiivistetään lasikuitupunoksella, jossa on asennuksen helpottamiseksi tarranauha. Asennuspinnat pitää puhdistaa huolellisesti, jotta tarran liima pitää nauhan varmasti paikoillaan. Nyt sitten vaan laitetaan nämä sisemmät nuohousloukun kannet paikoille ja tosiaankin näistä löytyy nykyään sellainen versio, joka on tehty, se on kaksinkertainen teräs ja sitten sitä tiivisteenä jättää sellainen 20x20 millinen lasikuitupunos. Silloin se on sellainen tiivistö, joka ei lähde tuolta välistä millään pois. Ja tosiaankin ne uudet luukut saadaan myöskin näihin vanhemman mallisiin uuneihin asennettua. Jos tulee sellainen paikka, niin ei mitään muuta kuin yhteyttä tehtaalle ja meidän nettikaupastakin niitä löytyy. Nostetaan kanne paikalle. Tarkistetaan myös savuputken lähdön tiivisteen kunto. Tän näköinen tiiviste löytyy tuolta. Ja tää on ihan kunnossa, ei siis korjata sitä mikä on ehjää. Yksi tarkistettava asia on myöskin uunin räjähdysluukun kunto.
Tää luukun pitää liikkua kevyesti tuossa jousen painamana. Ja jos luukussa sen tiivisteissä on jotakin häikkää, niin sitten vaihdetaan uusi luukku ja jousi pultin kanssa. Savupiipun nuohoamiseksi tuo alalätkä pitää poistaa täältä ja jos nuo ruuvit on pahasti ruosteessa, niin sitten tarvitaan vähän järeempiä keinoja. Tää on ihan kohtuullisen siisti kanssa, totta kai korroosio on vähän tullut, mutta pääosiltaan toi jo tuommoista pientä hilsettä, eli varsinaista niinku nokea täällä juurikaan ole. Jos tää savuputki on ollut pitkään nuohoamatta, niin peitelyn kiinnittämiseen kannattaa varautua uudella siteellä. Ja ihan lopuksi tarkastetaan, ettei sisäosaan ole jäänyt vuotoja. Käännetään taas poltin pois paikalta ja laitetaan iso puhallin päälle. Paperi ei heilu eikä käteen tunnu virtausta, eli tiivistä on. Ja näin saatiin koekäyttö tehtyä ja tuolla paperilla tarkistettiin, että siellä ei minkäännäköistä läpivuotoa ole tuolla sisäosassa, eli kaikki sen puolesta hyvin. Ja tässä on sitten yksi hyvä esimerkki siitä, että kun imuilma on puhdas, imuakku korkealla, niin 20 vuoden käytön jälkeenkään tähän verkkoon ei oikeastaan tarttunut minkäännäköistä roskaa. Ja sehän me nähtiin kyllä tuolla sisäosassa, että puhdasta on sisäottoilma ollut.